Tervetuloa jäämurteen pariin. Joulukuussa tosiaan järjesti Liiga Pietarin kadun Oilersi pukkiklassikko, jonka kaikki tulot meni lyhentämättömänä uusi lastensarja 2017 projektiin. Ja mekin päästiin mukaan tapahtumaan. Laitettiin vähän itsekin liikoa roposia ja tehtiin hyvää. Ja tosiaan päästiin liikan markkinointipäällikkö Joni Vesalaisen kanssa vähän juttelemaan kyseistä diilistä, tapahtumasta ja tulevista tapahtumista. Ja siitä löytyy pieni jaksoinen, eli haastelu tuolta meidän YouTubesta. Ja tosiaan, tapahtumassa oli esiottelu, missä oli mukana noita yhteistyökumppanin pelaajia, tai sitten oli varapelaajia, jotka Pietarin kadun Oilersin kautta. Ja sitten oli tämä itse spektaakkeli, eli show, jossa pelasi League of Star vastaan Pietarin kadun Oilers. Ja siellä löytyi aika kovia mimmejä jätkiä molemmista joukkueista. Joo, Pietarin kadun Oilers on tuollainen hyväntekeväisyysjärjestö, jos pelaa entisiä jääkiekkoilijoita ja muita kuuluisuuden henkilöitä. Että mainittakoon Mikko Leppilampea, Ville Galle, Esa Tikkasta, Mika Saloa. Tosi viihdyttävä ottelu, ja sitten League of Starsin joukkueesta taas löytyi Ville Peltosta, Sinuhe Wallinheimoa. Et ihan kovat rosterit oli, ja me päästiin haastattelemaan vähän Pietarikadun Oilersin pelaajia, ja ensimmäisen meillä olisi Ville Gallen haastattelu, ja Iiro pääsi juttelemaan räppärin kanssa. Joo, siinä vähän Villen kanssa puhuttiin lätkästä, hyväntekeväisyydestä ja räpistä. No niin, me ollaan pukkiklassikos jäämurtajien kanssa. Mulla on tässä Gallis, eli Ville Galle JVG:stä. Moro moro. What up, what up, what up? No niin, miltä tuntuu, pääsee tekemään hyvää niin kuin luvan kanssa? No, se tuntuu erittäin hyvältä. Mä oon aina miettinyt sillä lailla, että kun antaa itse hyvää, niin voi saada myös itse hyvää. Eli mä uskon siihen vahvasti. No, me tos just meidänkin jälkeen niin vedettiin 10 lippua. Tosiaan, että halutaan ja pistettiin eteenpäin. Tänäänkin yksi perhe tossa, 2 poikaa ja vanhemmat, niin mentiin leikkipuistoon ja vietiin liput niin kuin käteen. Ne oli aika haavi auki, mutta tosi kiitollisia. No siis toi on just hienointa, että niin kuin suomalaiset vähän niin kuin on semmoista kansaa, että jos sä meet antaa niille jotain, niin ne vähän ihmettelee, että onko tässä nyt joku kikka tai juju, että pitäisi tässä nyt tehdä jotain vastaavaa. Meillä oli vähän sama siinä meidän uudessa voitolajoissa videossa, kun me annettiin ihmisille fyrkkaa ja kaikkea hyvää mieltä, niin ne oli aluksi vähän sillai, vähän niin kuin ihmetteli sitä juttua, mutta sitten kun sä näet, että ihmisille tulee hyvä fiilis, niin se on niinku se paras juttu. No tosiaan tässä on muutenkin urheilussa, niin jos joku menestyy Suomessa, tai ihan sama, ajatellaan, että Kuustosen Juuso tekee 3 maalia, kaveri sanoo haastattelussa, no mä osuin. Että jotenkin Suomessa on kielletty se onnistumisen niin kuin myöntäminen. Että siitä niin kuin vetää tuolla, mitä menee, että mä oon maailman kovin jätkä, niin ei tule heti stilettiin selkää. Että niin, et tosiaan se just Teeli Aren kanssa, niin te olette tuonut sellaista positiivista energiaa ihan sikana. Että monet tietenkin vihaa, mutta ei sillä voi mitään, mutta silti siitä tavallaan saa voimaa, että niin kuin sun reagoidaan. Mutta okei, sulla on tietenkin Bevessä, oot Kaukista pelannut, sulla on Jokereissa nuori junnuissa, niin miltä tuntuu taas jäällä noin kovien jätkien kanssa? No onhan tää niinku taas yksi unelmien täyttymys sillä lailla, että niinku mustahan piti tulla niinku NHL-pelaaja aluksi, mutta se ei onnistunut ja nyt mä saan tehdä kumminkin edelleen sitä, mitä mä haluan, ja sit mä saan vielä olla osa tämmöstä hienoa hyväntekeväisyysjoukkuetta, missä on paljon tyyppejä, ketä on niinku mulle isoja tyyppejä niinku, ja esikuvia, niinku Tikkasen Esa ja sun muuta. Tää on kyllä mulle suori kunnia, ja en mä tuu varmaan lätkää koskaan lopettaa sillä lailla, kyllä mä tuun aina pelaan. Kunnaksen Kaitsun kanssa todettiin just, että tavallaan kun kaikki tekis yhteen hiileen, niin olisi paljon vahvempi tämä meidän yhteiskunta. Kyllä. Se on ihan täysin totta. Niin kuin räppipiireissä. No räppipiireissä niin kuin sitä on niin kuin huomattavissa, että mulla on niin kuin tosi laaja räppifrendit tai sillä lailla, että mä tunnen Uniikista niin kuin sanotaan vaikka Kubeen, tiedätkö, ja sillä lailla, niin mä tuun kaikkien kanssa hyvin toimeen ja mä voin tehdä kaikkien kanssa yhdessä musaa. Niin kuin pitäisi niin kuin yhdistää niitä voimia, että saataisiin tämä niin kuin meidänkin genre sillä isommin ja isommin. Sitten loppuu vielä JVG, PME, kaikki tannut ja muut kovat jäbät päässyt messiin. Miltä tuntuu pyörittää omaa lafkaa Warnerin alla? No se on tosi stressaavaa, että ennen tarvi vaan mennä sinne mikkikoppiin ja räpäyttää se sun oma värssy, mutta nykyään sä joudut miettimään paljon asioita ja viikko alkaa nykyään maanantaista. Että vaikka on viikonlopun keikkoa, niin sitten sit joutuu viikolla kumminkin tekee hommia, että se on vähän muuta.
tehtynä. Tosi niin kuin rankkaa, mutta sitten taas toivottavasti jossain vaiheessa palkitsevaa. Et mä uskon, että me ollaan Jaren kanssa ainakin tehty meidän paras levy tähän mennessä. Se tulee helmikuussa ulos. No, ajatellaan, että kakkoslevy no, oli vähän erilaista rappia. Ykkönen oli ehkä perinteisempää. Nyt on MDS tajuttomat biitit. Ja teidän räppikin on ehkä vähän räpin pitää voitolla yöhön kuitenkin. Kun tässä on selvä kertsi, niin mitä voit pystyä paljastamaan meidän kuuntelijoille ja kaikille räppipäille, että mikä on homman nimi täällä tulevan levyllä? No siis uusi soundi tulee ja niin mä uskon tohon tee niin trap soundiin ja niin se tulee olemaan vahva juttu ja sitä me halutaan tuoda. Ja niin meillä on Jaren kanssa se urheiluhomma, se on se meidän juttu, mutta ainoa mitä me voidaan muuttaa, me ei kannata muuttaa meidän aihetta, mistä me räpätään, me voidaan muuttaa soundiin ja niin tehdä uusia juttuja. Niin toivottavasti jengi dikkaa ja meillä on mahdollisuus tuoda myös sitä uutta soundia, koska me niin moni seuraa meitä ja sitten sunkin on helpompi tehdä se trappibiisi himas, kun me ollaan tehty se tuonne niin massalle. Joo, mutta kiitos Ville haastattelusta. Kiitos. Isot kiitokset kaikille jäbille tuolla, kiitos PMlle ja hyvää loppuiltaa. Tulee huikea ilta ja niin kiitos paljon. Joo, kiitos paljon teille. Ja seuraava haastattelupistelle, eikö nyt napattu koripallolegenda Hannu Möttälä. Ei paljon esittelyä kaipaa. Niin, vähän tunnetumpi. NBA. Sielläkin ja Euroopassa pelannut. Hannu vähän kertoo, että miten päätyi itse tähän tapahtumaan. No niin, Hannu Möttälä, täällä ollaan Kuppiklassikossa. Mikä sai sut tähän mukaan? No, ei hirveän syytä tarvii muuta kuin tuota, mikä tässä on homma takana. Kerää erittäin tärkeä hankkeeseen lastensairaalle hyvä rahaa, niin se oli Pereklinga. Pereklinga tuossa syksyllä kyseli, niin kysyi, että pystytkö pystyssä, että luistimme sanoi, että ainakin yläasteella pysyy, niin se oli, siinä oli kriteeri. Joo, tää on ihan hauska, täällä on tosi iloinen mieli ollut mukana, että näistä on varmaan vaikea kieltäytyä kumminkin, jos on kunnossa. Joo, ei ilman muuta, että nämä on hienosti organisoitu ja yleisö on meren mukana, jota mikäs täällä olla, pääsee samaan ketjuilta Esa Tikkasen kanssa, niin ei sitten hirveästi kannata varmaan kieltäytyä. Haittaako tämä, että on jääkiekko, olisiko korissa ollut, löytyisikö silläkin jotain tällaista hyväntekeväisyysjuttua? No joo, kyllä. Nyt jos on erinomainen, että tämä on ollut joulukuussa, että Bouncy sitä toimesta ympäri korisliigakenttiä on kerätty joululahjoja ja niitä tuli 1000 ja vähäosen lapsille, mikä on upea juttu. Kyllähän näitä on ja varmaan koriksen puolella niin kuin kaikissa lajeissa niin paljon ja isompaa ja hienompaa ja enemmän pitäisi olla hyväntekeväisyyttä. Se on vähän vielä kuitenkin vähän vielä pienimuotoista täällä, mutta Pietareko Oilers on tietysti legendaarinen jo vuosikymmenen ajalta, että muiden pitää vaan seuraa perässä. Joo, sun mitään muuta tällaista muitakin lajeja tässä just, että ei oo, koripallos pysyy joo, että futista ollaan pelattu toistakymmentä vuotta kaverin kanssa Helsingin Hersin harrastajasarjaa kesäsi, että se on ihan hauskaa, mutta siinä on vähän sama homma kuin tässä lätkässä, että kun tulee vastaan ja koko ajan saa oikeasti pelata, niin se on yhtäkkiä vähän vaikeampaa, erittäin hauskaa urheilijat kuitenkin lajista riippumatta, samanhenkistä porukkaa ja taisi aika nopeasti tuolla puukopissa samalla aaltopituudella. Yes, kiitos Hanna. Tsemppii matsiin vielä. Kiitoksia. Eli hieno tapahtuma tämä pukkiklassikko oli, että lähemmäs 5000 silmäparia pääsi seuraamaan tätä tapahtumaa ja pakko myöntää, että oli hienosti järjestetty ja hieno show, että tosi hyvä. Jatkuu tämä yhteistyö Oilersin ja liigan välillä. Seuraavaksi Pissin Lappeenrannassa on tulos tapahtuma, että siitä varmasti itse Joni Vesalainen ja Pietarinkadun Oilersista info laittaa eteenpäin. Tuli kyllä hyvä tunnelma hallilla ja hyvissä ajoin tapahtuma alkuun, niin oli kyllä jäättävät jonot niin kuin hallin ulkopuolella, joka todellakin yllätti todella positiivisesti.